Meillä on näköjään Ulof Norjasta. No pyydetään sisälle. Så prisen... Kukas vittu saa? Eikä finska. Norjan. Olof, han är hardcore-pojken. Han dansar hårt. Alla tittar av kroppar stansar. Joo, eikä se riitä. Hurra, babe! Hurra! Vi ska dansa i Norge. Seuraava. Kukas sä oot? Erik Andersson. Mitä Erik on taito? Laulan. No, mennä vaan. Mä laulan teille Eppu Normaali vuonna 85. Olet pelkkänyt korvaa. Täällä metrossa maailman lauluja kirjoitan. Lauluja siitä mitä mä näen ja mitä tunnen sisälläpäin. Mitä sä riittää? Sus on aineesta. Joo, tervetuloa hommiin. Kiitos. Siitä onkin päivän viimeisen vuoden. Seuraava. Mikäs Mikki-Hiiri sieltä tulee? Kalevi Kassi Turusta. Niin näyttää olevan. Joo, sulla oli tullut hakemus tänne kouluun, että tiesitkö Mikki-Hiiri, että ne on aika kovat vaatimukset? Juu. Ihan hyvät arvosanat, mutta mitäs muuta sä osaat? Tanssia harrastaa silloin tällöin. No, estradi on kokonaan siinä. Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me no more. Koskaan nähnyt tollaista liikehdintä. Tervetuloa Onmiin. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. What is love? Baby, don't hurt